Mikä on mun suosikki Pokemon? Tuntuu siltä, että mä vähän väliä sanoin melkein joka toisesta Pokemonista, että kun tää on mun suosikki ja toikin on niin ihana. Niin keräsin nyt listan siitä, että mikä on mun top 10 suosikki Pokemonia. Ja sieltä 10 lähdetään ja siellä on Whimsicott. Se muistuttaa mua vähän Eldegossista, joka oli Pokemon Uniteissa se Pokemon, mitä eniten käytin. Mutta Whimsicott on vielä vähän söpömpi, joten se on siis siellä 10. Sitten sieltä 9 löytyy mun Gen 9 suosikki Sprigatito. Mä olen kissa-ihminen, joten ei voi mitään. Se löytyy tältä listalta. Sitten 8 on vähän erikoisempi. Se on Toxel ja Toxtricity tuosta Sword and Shieldistä. Se Toxel on niin ihana semmoinen reppana rassukka, ja sitten siitä tulee semmoinen cool rockitähti, niin gotta love that. Sitten siellä 7 on Esper, joka on myös tämmöinen kissamainen, mutta se on vielä semmoinen niin nallekarhun semmoinen niin pehmonen kissa. Oi vei ihana. Newstick myös söpö, mutta kyllä Esper on kaikkein ihanin niistä. Sitten sieltä 6 löytyy mun Sword and Shield starteri, eli Scorbunny. Mä tykkään itse asiassa Scorbanista enemmän kuin niistä jatkokehitysmuodoista. Se on vaan niin ihana semmoinen pirteä pupunen. Sitten videossa sieltä löytyy Miss Magius, koska silloin on vaan niin siisti noitahattu. Myös Mischievous saa vähän pisteitä mun kirjoissa, mutta Miss Magius on kyllä ehdottomasti upgrade siinä. Ja 4 on mun suosikki Eeveelution Sylveon. Myös Eevee itse ja Leafeon on tosi nättejä, mutta kyllä Sylveon ja sen keijutyyppi on vaan niin kuin lähinnä mun sydäntä. Sitten 3 siellä on Pikachu, mutta vielä vähän parempi, koska se on aavetyyppi, eli Mimikyu. Se on ihana reppana ja söpö ja supervahva ja sillä on aina paikka minun sydämessä. Sitten 2 siellä on mun suosikki näistä hiiri- kautta orava-tyyppisistä Pokemoneista, eli Pachirisu. Ja siitä erityisesti on kiitos kyllä toi Scarlet and Violet Basein tämä Pachirisu Illustration Rare. Se viimeistään käänsi mut Pachirisun puolelle. Sitten 1 siellä on Alcremie. Sword and Shieldissä mä vaan rakastin pyöriä ympyröinten milsereiden kanssa erilaisilla marjoilla ja kerätä kaikki eri versiot ja variaatiot siitä Alcremiesta, myös VMAXit ja muut. Joten mä toivoisin itse asiassa kovasti, että ne tekisi myös kortteja, joissa Alcremiella on vähän eri marjat päässä ja että saisi vielä niin kuin laajennettua sitä kokoelmaa. Aina voi toivoa, eikö niin? Joten näin pitkästi mä voisin vastaa, jos mut kysyttäisiin,